juoksee. Läski. Hello my gang. Yeah. Pojat, joka kerta kun menee ostamaan uutta ajoneuvoa, niin pitää flexaa vähän käteisellä. Yeah. Nyt, tässä on kyllä vähemmän kuin siis, kun ostin Mondeo ja Kromi on ollut mun kallein ajoneuvo. Miettikää sitä. Ton auton rekkari on jee. Ota se kiinni. Jee. Brum brum, Riihimäki, brum brum, brim brum, brum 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 brum, brum. No niin, kohta nähdään, että ryöstääkö mustalaiset meidät ja me kuollaan. Toivotaan, että se ei leivu paluumatkalle, ei mulla oikein muuta ole. Siinä se tyyliin on. Onko hauska olla Jusun kuskina? Mulle maksetaan, niin joo. Miksi mulle ei makseta? Mä oon kuvaaja. Sä oot meidän urja. Turbo kiinni. Kaadettiin tossa motorilla viinaa siihen moottoriin. Lähettiin 200. Palaa paremmin, eli kulkee nopeammin. Kyllä, me ajettiin tänne. Me onko sitten kuvattu kuin 2 minuuttia tyyliin ja... Tämmösen. Miltä Jusu nyt tuntuu? No tää nyt oli vähän tämmönen, et en mä edes koeajolla viittinyt käydä ja se käynnistö, se riittää mulle. Niin siis Volvothan on semmosia, että... Ei ne voi hajota. Niin. Jos Volvo on rikki, niin se ei oo Volvo. Ensi tunnelmat. Veitsi vaan tuli tänne ja oli silleen, että joo, käynnisty, ihan hyvä. Siis kuuliksä nää äänet? Joo. Kyllä se on totta, että Volvossa on s**nän mukavat penkit. Kuuntele. Kylmällä koneella huudattaa. Tuninkia! Onnistuuko Jussu tekemään tuukäännöksen? Ei onnistu. Eli homman nimihän on nyt se. Tää muuttaa ensi kuussa. Mondeo sanoo hei hei. Piti saada siis joku auto. Joku auto, millä pääsee pari kuukautta käymään niinku kaupassa, kylillä ja tälleen näin. Ja sitten voi vaihtaa uuteen autoon. Mikä on ensi fiilikset Volvosta? No vaihtaa nätisti, kulkee nätisti, pitää hyvää ääntä. Nyt otetaan vähän test riding, miten Volvo vetää. Ei paha. Penkit on ainakin mukava. Mä oon istunut Bemareissa, mä oon istunut Fordeissa, mä oon istunut Mersuissa, mut Volvossa on hyvät penkit. Siis eikö ne on nahkapenkit, jos niissä on edes vähän nahkaa? Ja siis näin tunnu auton penkiltä, vaan semmosilta kunnon niin kuin huonekalusten nojatuoleilta. Minkähän se yksi parkkeeras se viiansa? Onko se tossa? Näyttäis olevan ikkunassa tommonen homma. Mitä oot mieltä ulkonäöllisestä? Ihan seksikä. Meihemmin koputtelutesti. Täällä on nahkaa, täällä on muovia. Jos mä olisin Jusun kyydissä Jusun takapenkillä Jusun takana, tässä on erittäin hyvin tilaa. No, tässä niin kun mahtuu polvet oleen, jalat oleen hyvin ja pääkänen Jusu kattoo. Tää on kuin sänky. Kyllä täällä on muuten peuhaa. Sä teit Jusu hyvän ostoksen. Kyllä tässä yön nukkuis. Siis Jusu on kanssa aika pitkä kaveri ja hyvin sinne mahtuu pötköttämään. Puhelimen laturin paikka takanakin. Onko? Oh, aika luksusta. Että hyvin mahdumme Jusun kanssa puuhaamaan hänen takapenkillään. Nää pitäis opetella, että miten nämä napit menee. Toi on lukku. Yeah. Yeah boy. Tulimme Riihimäen ABClle. Mitä Jusu tuli hakemaan? Omenoita. Yeah. Mitä wasabi? Tai syömistä ja juomista. Kävi semmonen homma, että Jusu pölli Volvon vanhanomistajan avaimen. Raidaa se asunto. Pöllitään kaikki. Me mennään nyt kokeilemaan, että käykö se sen oveen. Vai käydäänkö vaan palauttamassa? En mä tiedä. Mä luulen, että vois yrittää ryöstää sen kämpään, kun kaikki on hima. Ja luulen, että me ollaan sen perheenjäseniä, kun me tullaan tiedäkö omalla niin kotiavaimella. Tupla mukitteline paikka. Pysyykö sinä tölkki vaikka meitä? Jussa noi. Vähän se siinä heiluu. Eiköhän se... Ehkä pysyis. Mä olin niin tottunut, että Mondeossa toi bensatankin korkki, niinku siinä on se kiinnike. Niin. Tässä ei ollut, mä vaan heitin sen maahan. Älä kuvaa sen osoitetta. Baba boy, baba boy. Se on sen osoite kaikille katsojille, jos haluatte käydä kylässä. Miten nää saa pois päältä? Siitä jotenkin. Ja nyt matkamme jatkuu kohta takaisin Valkeakoskelle. Ei jatku vielä. Aa. Me käydään palauttaa ne avaimet. Aivan. Kyllä vetää. 500 heppaa helposti. Siinä viedään mun munaa. Night cruisingia. Kävi vähän niinku Monion kanssa, että ekan auton budjetti oli 5 000, mutta mä käytin vaan tonnin autoon ja tonnin poppeihin. Nyt mennään vähän samalla setellä, että ei tässä kyllä oikein näe mitään, mutta on tää upgrade Mondioon verrattuna, että takaspoileri löytyy. Sitten täällä on, oliko se joku Simonsin koko putkisto. Tää on kanssa madallettu. Siellä on Kenwoodin tommonen RGB-radio. Joo, en mä tiedä. On tässä siis lakionopeuden säädintä ja semmoista, että on tässä paremmat varusteet kuin Mondiossa ja kaksisuuntaista ilmaa ja tämmöstä, että
Vikavalo siellä palaa, se ei haittaa meitä. Ja tosiaan teho on ihan okosti, että enemmän kuin edellisessä, sehän siis riittää. Et kunhan tää nyt pari kuukautta tämmöisellä ajelee ihan mielellään. Jos jotain miinus pitää mainita, niin mä en tykkää tästä pitkien valojen tästä, kun se ei pidä mitään ääntä. Mä en siis käynyt edes koeajolla, mun mielestä alle 2 000 autoja ei tarvi koeajaa. Tässä näin nyt olemme menossa Volvolla testiajoo takapenkkituntumalta. Täysin rajoitusten mukaan. Niin siis 30 aluehän tässä on ja mennään 30. Älä kuvaa sitä mittaria. Satasen alue, satasen alue. Ei paljon kiinnosti. Something came up in the Timo's ass. Sponsoria videolle sieltä oisauva. Soita ja saa sponsorin. Jusu, mitä unohtui viime matkalta? Omenat. Mitä Jusu tuli hakemaan? Omenoit. Joudutaan siis palaamaan kauppaan. Menemme kauppaan. Kattokaas pojat. Täällä on saatiin kaupan päällä mitä? 10, 20, 25 senttiä. Ilmastointia löytyy, info, reset. Semmonen, mun mielestä kaikki, siis melkein kaikki Volvot on nättejä. Hurja takaspoileri löytyy, antenni löytyy. Väistä sen takaspoilerin vierestä. Takaspoileri Volvo täältä, että tämmönen on mun uusi ralli Volvo. Arjan arvosa. OK auto. Pitäisikö sun koe ajaa tää, niin saadaan lisää niinku pituutta tälle videolle? Tää on oikeesti niinku kevyttää ratti pyörittää. Hyvä ohjaus tehosti. Vaihteet menee aika smoothisti sisään ja tää niinku vaihdekeppi on semmonen rento. Et se on semmonen vähän lötkö, niin sitä on niinku parempi käsitellä. Kyllä äijät tietää. Tälleen niinku ajettavuus ainakin ihan niinku hyvän tuntune. Ei pysty keskittyä samaan aikaan puhumiseen ja ajamiseen ja mitä p***aa! Siis ei edes hidastanut siihen, se vaan tuli. Tän takia mä keskityin ajamiseen enkä puhumiseen. Jep, olta sä, että sitä päivässä olisit painanut kaasua. Jep, siis alustakin tuntuu yllättävän hyvältä, että tällä voi mennä aika lujaakin mutkiin. Yllättävän hyvää vauhtia voi mennä niinku vähän jyrkempiinkin mutkiin. Ei niinku auto lähes silleen tyhmän tuntuisesti silleen hienosti. Mä näen tuulilasi pyyhkiä päälle. Eikö niin joo? Mondeossa oli enemmän asetuksia tuulilasin pyyhkiöillä. Ei tuu mistään ketään, joten pilkkua ei tarvi käyttää. Tää ei oo Bemari-arsi. Mä oon se, josta siellä valitetaan aina. Niin, siellä Valkeakosken ajarmulla se, joka ajaa ilman pilkkua, se on arsi. Mä en vaan oo ikinä osannut käyttää sitä. Niin ja mun piti muuten kääntyä. Mäkin luulin, että se tölkki kaatu. Vähän lähit kakkosella paikaltaan. Ei oo tarpeeksi tehoi, kun ei lähde kakkosella. No lähtihän. Tuolla vähän kummittelee semmonen vikavalo, että se välillä syttyy, välillä menee pois. Se oli tullut sen jälkeen, kun joku oli pessyt painepesurilla ton moottori. Terkkuja vauhtivekelle. Toi on tommonen RGB, se aina silleen hitaasti vaihtaa väriä, vai laitoitko sen vaan pinkiksari? Onkohan siinä joku? Ei. Nyt se on jo enemmän violetti. Eikä se sit vaan vaihtuu hitaasti.